Jaha, täytyy lähteä katsomaan, kun siellä on nyt ne yrittäjien bileet tuo jäähallilla, että minkälaiset juhlat siellä on. Mutta kyllä vähän useammin varmaan munkin tarvitsisi lähteä tuolta kämpästä pihalle, kun eihän täällä melkein on luntakaan enää. Oh. Jaha, harvemmin mä mistään on kateellinen, mutta toi on kyllä siisti vehje, toi. Voi rääkää, mäkin haluan tommosen. Jaha, kyllä siellä jo ainakin autoja on. Jaha. Siehän menee suorastaan hissillä jonossa porukkaa. No, kyllä täällä kelpaa. No niin, jätkät, syöttöä tänne. Syöttöä. Oho! Ei vitsi, ei musta kyllä jalkapalloilijaa, musta ei kyllä tuu, se on jo pari. No niin. Jaha. Jaha. No niin. Heti päästiin niinku asioiden ytimeen. Oi. Herkkupäivä. No niin, tää kun on Aki iskee, niin no, mitkä ne on fiilikset? Ihan huikeet, kiitos kysymästä. Se on aikamoinen temppu niin ollut kuitenkin. Kyllä nyt on ollut huikeet temput, joo. On kyllä on juhlan aika tänään ehdottomasti. Uskomaton, että Virrat voittaa elinvoimapalkinnon. Et se on kyllä niin kuin jotenkin erikoista, kun katsoo tuota kylän raittiakin. Kyllä se niin tyhjänä, että olisi voinut luulla, että ei. Mutta kai ne on sitten teollisuutta enemmän nämä meidän yrittäjät täällä. Kyllä, ja siinä muun muassa kriteereinä on just paljon niin kuin Virtain kaupungin ja Virtain yrittäjien yhteistyö ja elinvoiman eteen tekemä työ. Kuuluuko siihen sitten yhdistyksetkin tähän, niin vai onko se pelkkiä yrittäjiä? Se on niin kuin yrittäjäyhdistys. Ei, mutta niin kuin, että niin kuin, ajaako Virtain yrittäjät, niin ajaako niin kuin yhdistystenkin hommia? Varsinaisesti ei niin kuin kenenkään toisten yhdistysten, mutta toisaalta sitten taas niin kuin yhteistyötähän me tehdään kaikkien virtolaisten yhdistysten kanssa ilman muuta. No hei, kuule, tässä on niin kuin Kryptokeskushan on yhdistys, joka voi tehdä hyvin yhteistyötä kyllä, mutta milläs me saataisiin niin tästä kryptokylästä tehtyä, että joka firmalla olisi kryptomaksutavat esimerkiksi, että nehän on paljon helpompi ottaa vielä käyttöön kuin esimerkiksi joku lounassetelit tai joku, niin sehän on, esimerkiksi Sysmässä oli oma paikallisvaluutta ja sillain, niin tänne kun semmoisenkin saataisiin, mutta siihen tarvitsisi kyllä kaikki yrittäjät ja koko porukan mukaan. Aika mielenkiintoinen heitto. Mä luulen, että me istutaan sun kanssa jossain vaiheessa kahvikupin ääreen ja keskustellaan aiheesta lisää. Hei, milloin vaan? No niin, ei mitään. Mä lähden herkuttelemaan nyt. Niin kiitos paljon sulle. Kiitos! No ja muillekin kaikille voittajille, keitä täällä nyt sitten onkaan, niin Kryptokeskukselta ja sensuroimattoman väeltä ja muilta kanssa niin onnittelut vaan. Kiitos. No niin, kiitos. Kaikenlaista täällä on meidän peliä ja vehettä, mitä jolle ei omia on, niin voiko tästä vuokrailla sitten vaan? No. Rinne säännöt, tunne vastuusi. No, tunneko sä vastuusi? No, kyllä tunsi. No ei. Näin joo, hyvä jätkät. No miltäs näyttää laskettelumeiningit? Kyllä, tää tästä vauhdilla. Joo, mä kattelin, että tuo meni oikein jonollinen porukkaa tuo hississä. Ei muuta kuin kaikki laskettelee. Oi. Kyllä on meinaa herkulliset kakut. No, eli tää hattutemppuhan tähän koostuu niin kuin 3 palkinnosta, että Virrat on Pirkanmaan yrittäjyys- ja elinvoimakunta, sitten että Virtain yrittäjät ry on Pirkanmaan yrittäjien vuoden paikallisyhdistys, mun täytyy vähän vuontaa tuolla. Ja sitten 3. vielä, että Virtain yrittäjät on Suomen paras paikallisyhdistys, niin siinä on aikamoista settiä kyllä jo. No niin, kun tää on Aki iskee video, niin mitäs kaupunginjohtaja? Miltä tää nyt tuntuu tää voitos? No kyllähän nämä tuntuu tosi hienolta. Niin, kyllä saadaan niin Virtaista olla siinä mielessä ylpeitä. Voittu pokaaleja ja tullut muitakin kuin näitä kiekkokarhuja. Kyllä. Oliko nämä kiekkokarhuja? On, ja tässä näkyy hyvä yhteistyö yrittäjien kanssa. Se on hieno juttu. Joo, se on hyvin tärkeää. Meikäläinenkin sitä toivoo tässä kauheasti, että alkaisi niin yrittäjät täällä Virroilla ottaa kryptomaksutavat, että tästä tulisi kryptokylä niin Sysmä konsana, että siellä oli paikallisvaluutta Sysmä aikoinaan ja toi, niin siellä sitten niin se paikallisvaluutan tehtävä oli vähän niin kuin pitää se raha pysymässä nyt pyörimässä niiden yrittäjien keskuudessa. Saa nähdä, miten meikäläisen projekti tässä etenee, mutta huomenna pitäisi lähteä itse asiassa Sakari Puistoon poikkaan Tampereelle, kun se on siellä vaalikojuillaan, niin jos sieltä tulisi jotain apuja kylään. Onnea nyt sullekin, hei. Kiitos. No niin. Tämä on kaikkien meidän yhteinen juttu. Niin, no, se on kyllä ihan totta. Meikäläinen lähtee nyt yhteiselle jutulle niin syömään kakkua ja juomaan kahvia. Se on oikein. No niin, kiitos sulle. Kiitos.
Mä kun en niin kauhean urheilija-ihminen on, niin täytyy käyttää nämä tilaisuudet hyväksi. Niin täältä löytyy vallan komea jäähalli meinaa. Kyllä. Täällä on kiekkokarhut meinaa jonkin verran takonut jäätä. Kyllä toi on ihan hullua hommaa. Aika kova pomppu oli. Joo, siellä oli varsinaiset juhlat. Hei, kaikki nyt kahvittelee sinne vielä 3 asti, kun se tapahtuma on, niin meikä lähtee takaisin ihmettelee kryptojen kursseja.